No terve! Nythän se olisi sitten se päivä, mitä monet ovat odottaneet. Elikkäs linkoillaan vähän hunajaa. Lähdetään kahtomaan tuota meidän työpistettä. Ei ihan ok, tuo oli hyvä aika herätä. Joo. Sulla kyllä kello pauhaamassa. Sanoisitko, kun pitää laittaa suu kiinni? Vois olla nyt. Oh. Täällä tapahtuu jänniä asioita. Tässä on meillä linko. Linko ei ole vielä tänään pyörinyt, mutta kohta lähtee pyörimään. Siinä on sitten hunaja-aste ja siivilät valmiina. Eli semmonen systeemi, että tässä tosiaan kuoritaan ja näitä kuorittuja kakkuja nostetaan sitten tuohon odottelemaan. Etenkin silloin kun linko on pyörimässä ja kuorimawahat rapsutellaan tuosta päältä. Tuolla on tämmönen siivilä verkko, jonka läpi sitten niistä vahoista vielä hunajat valluu ja ne saadaan sitten valutettuun täällä hanan kautta talteen nekin. Marko näyttää nyt miten tää homma tapahtuu. Se käy ainakin minulta, että miten muut sen tekee. Eri tyylejä, mutta se, että kaikki kennot auki sieltä, että hunaja pääsee lingossa sitten linkoutumaan pois niistä kennoista. Näin se on. Markolla on tuommoinen nypyttävä tyyli. Me itse tykkään vähän pitkillä vedoilla vedellä. Niin, se on toinen vaihtoehto vähän pidemmällä vedolla sitten. Jep. Se on vähän mihin Anne tottuu. Niin se on. Sitten meillä on tosiaan, täällä on nyt näitä laatikoita, mitkä on pesiltä tuotu ja näissä on näitä kehiä. Eli täältä löytyy sitten näitä, mitä käydään linkoomaan ja kuorimaan. Tässä on tämmönen aika hyvin peitetty kakku. Molemmin puolin. Otetaan kuorittavaksi se. Siihen noin. Tämähän on silleen yleensä, että jos semmonen 2/3 on peitetty tuosta kakusta, niin silloin se olisi ainakin aika lailla valmista. Eli riittävän kuivaa. Tänä vuonna on peitettykin hunaja ollut välillä yllättävän kosteita, että se on ihan hyvä, että ne on ollut tuolla kuivumassa. Tosin tuo peitetty hunaja kuivuu aika huonosti, mutta kyllä se nyt siinä jotenkin, ja sitten tommonen vähän vähemmän peitetty, eli niin peittämätön, jos on sellaista, sitä nyt ei tässä ole, mutta katsotaan kohta. Se kuivuu tosi hyvin tuolla. Sitten kun on vähän kosteempia kakkuja, sitten on tosi kuivia kakkuja, se hunaja sekoittuu, niin keskiarvosta tulee aika hyvä. Eli mie tykkään itse enemmän, niin tälleen aika pitkillä vedoilla ottaa tuolla. Tosi semmoista joskus, jos on semmoista tummaa peitettyä, niin se ei ihan lähekkään näin herkästi semmonen vähän niinku märkä peitto, mutta tää on tässä aika kivasti tämmönen vaalea vahakansi, niin tää lähtee ihan hyvin. Nää taitaa olla aika tattarista. Oli tuossa ainakin näytti. Eli semmonen hyvin voimakas aromi lähtee tuosta tattarista. Yhden momentin pari sit se saa ruveta linkoa täyttämään. Jees. Nythän pitää jo 11. No niin. Tattarihunaja on tuommoista aika tummaa hunajaa. Ja itse asiassa me voitais nyt ottaa ihan tuosta kakulta mitata vähän kosteutta, että kuinka kosteita tuo hunaja on. Se tapahtuu tällaisella laitteella.
refraktometrillä. Sehän tapahtuu siis niin, että otetaan puhas lusikka. Nyt me yritetään saada tosta hunajaa, että ei lähtisi hyvin vahamuruja sekkaan. Laitetaan tuohon linssille pikkasen. Noin. Painetaan kiinni. Noin. Ja sit vaan tosta linssin läpi käydään tihrustamaan. Se on vajat 17, eli se on kyllä riittävän kuivaa. Ei se kyllä varmaan näy kameraan, voidaan me kokeilla, mutta no en tiedä. Se saattaa jotenkin näkyä. Tommonen asteikko siellä on. Eli tuo on semmonen turvallinen kosteus. Kyllä se vähän sit, jos yli 18 alkaa mennä, niin sitten riski rupeaa kasvamaan, että se hunaja voi ruveta käymään. Eli hunajan täytyy olla riittävän kuivaa, että se säilyy. Ja silloin se säilyy, kun siihen ei kosteutta pääse, niin vaikka miten pitkään. No, nyt alkaa sitten lingon täyttäminen. Eli linko on tämän näköinen. Siellä on vielä vähän hunajaa pohjalla edellisestä linkouksesta ja nyt käydään täyttämään. Tähän mahtuu 12 kehää tähän linkoon. Elikkäs täällä asetellaan tänne näin. Yläkehää tänne ulospäin, koska meillä tuossa kehässä nuo kennot on pikkasen niin kuin viistosti näin, eli ne ei ole ihan suorasti. Ne on vähän viistosti näin. Silloin se hunaja sieltä irtoakin paremmin. Keskipakovoima käy pyörittämään ja hunaja lähtee irtoamaan. Sieltä seuraava. Tässäkin on vähän katsottavaa, että olisi sille vastakkaisille puolille suurin piirtein samanpainoisia näitä kehiä, koska tietenkin sen tasapainotuksen kannalta, että muuten se linko saattaa käydä täristämään aika paljon. Kyllähän ne siitä aika paljon tasapainottuu, kun aluksi lähdetään hittailla kierroksilla ja se hunaja lähtee irtoamaan ja sit kun ei hunajaa enää kehissä paljon ole, niin niissä ei paljon ole painoeroja. Mut sit jos sattuu sellaisia kakkuja, joissa on vähän siitepölyä, niin se siitepöly ei irtoa tässä lingossa niistä kehistä ja ne kehät on sitten painavempia. Eli jos sattuu semmonen siitepölykakku, niin sit olisi hyvä laittaa myös vastakkaiselle puolelle semmonen siitepölykakku. Sitten luukku kiinni. Tai itse asiassa pidetään vielä auki. Ensiksi virtapiele. Nyt sinne syttyy valot vilkkumaan. Nyt laitetaan luukku kiinni. No niin. Sitten me nappastaan tästä pikkasen kierrosta. Pienillä kierroksilla lähdetään alkuun ja linko käyntiin. Sitten voidaan täältä vähän kurkistaa mitä tapahtuu. Eli hunaja lentää tonne seinämille, keskipakovoimainen siitä irrottaa. Pikkusen vahamuruja siinä irtoaa mitä on irtovahaa tuossa kuorinnassa lähtenyt tuohon kakkujen pintaan. Sitten lisätään vähän kierrosta. Pikkasen linko siinä heiluu, mutta ei pahasti. Katsotaan tossa nyt kunhan tuo hunaja irtoaa noista kehistä hyvin, niin alkaako se siitä tasapainottumaan, että saadaanko laitettua sitten reilummin kierrosta jossain vaiheessa. Jos näyttää, että se jatkuu reilummin tuo vatkaaminen, niin sitten pitää vähän
avata ja katsoa, onko siellä joku vähän painavampi kakku, siirtää sitä toiselle puolelle ja näin. Niin saadaan sitten kunnolla masinaan jenkaa ja kaikki hunaja irtoamaan kehistä. Saadaan seuraavaan lingolliseen tavaraan. Joo. Tässä tosiaan sitten kuorinta pyörii samaan aikaan kun lingo tuolla pyörii ja sillä aikaa kakkuja valmistuu tuonne. No, nyt voitais käydä avaamaan tätä luukkuu tieltä Hannaa, katsotaan ruppeeks sieltä jo tavaraa valumaan. Sieltähän ruppee tavaraa valumaan, se on aika tummaa. Eli aika lailla tattarihunajaa nyt tulloo. Tää on kyllä tosi aromikasta tää tattarihunaja. Ja tosiaan lasketaan tää hunaja tästä siivilöitten läpi. Siinä on karkeampi siivilä on päällä ja hienompi alla. Siihen jää sitten vahamurut ja jos nyt isompia siitepölykökkäreitä irtoa tai tämmöstä, niin ne on sitten siinä siivilässä. Nyt nostetaan jenkaa. On vähän tasoittunut meininki. Sitten kun tää nyt pyörii tässä hetken aikaa vielä, niin sitten vaihdetaan vielä suunta ja pyöritetään toiseen suuntaan. Oliko tässä Marko semmosia räjähdysherkkiä kanssa? Siitä ei ollut. Okei. Ei pitäisi levitä. Aina on vähän kahottavaa, että jos on sellaisia vähän heikomman oloisia kakkuja, jotka on täältä alhaalta vähän irti tai muuten löystynyt tai sitten esim. Kuhnurikakkuja jos on, niin niissä on se riski, että etenkin tällä lingolla niin se saattaa räjähtää se kakku tuolla ja tarkoittaa sitä, että ne vahat lentää siitä tuonne seinille ja sitten siellä on sitä vahamurrua ja sitten sitä tulee näihin siivilöihin ja sitä saa sitten jonkun aikaa aina siivilöitä vaihella, kun on jatkuvasti tukossa ennen kuin se linko on puhistunut siitä, mutta niitä välillä sattuu. Mutta pitää yrittää huomioida tässä linkousvaiheessa sitä. Vähän on tuossa niinku tommosia testieriä purkiteltu ja maisteltu ja testattu. Mutta varsinainen purkitus alkaa tässä sitten, kunhan nyt saadaan kaikki lingottuun, niin sit käydään pikkuhiljaa lyymään purkkiin tavaraa ja sitten ennen kuin myyntiin saadaan tavaraa, niin meillä on vielä odotellaan etikettejä saapuviksi ja kun ne on saatu, niin sitten ilmoitellaan milloinka tuotteet on myyntikunnossa. Ja on tosiaan nyt verkkokauppaprojekti on menossa, eli pyritään saamaan verkkokauppa pystyyn tässä. Saadaan sitten läheteltyä ympäri Suomea hunajaa kaikille makean himoisille. No niin, mylly on nyt hetken aikaa pyörinyt, laitetaan kierrokset pois. Sitten vaihdetaan suunta ja lähdetään vinguttamaan toiseen suuntaan. Tää on meillä kohta aste täynnäkin. Siinä oli vähän eiliseltä linkoukselta, niin ei oo ihan nyt tästä yhdestä lingollisesta kuitenkaan tuo pytty tullut täyteen. Tuo on semmonen, siinä on sellainen 27-28 kiloa per astia. Eli tämmösiä. Mitä se nyt on? Reilu parikymmentä litraa. Hunajan litrapaino taitaa olla semmonen keskimäärin, onko se 1,3 kiloa, jos en ihan väärin muista. Sitä luokkaa. Niin, sitten on oikeastaan työvälineitäkin kun pestään ja välillä tuossa ja näin, niin ne on hyvin kuivattava
vettä ei saa joutua tuonne hunajan joukkoon, se ei tee hunajalle hyvää. Ja sama juttu kun käsiä pestään välillä, niin kädet kuivattavaa hyvin. Toiset saattaa tykätä käyttää kumihanskoja tuossa kuorintahommassa, mutta myö ei ole käytetty ihan sen takia, koska minun mielestä se on hygieenisempi tehdä näin, kun kuitenkin joudutaan välillä näitä laatikoita nostelemaan. Nämähän on ollut pihalla ja niin päin pois. Sitten se pystyt kädet pesemään tuossa nopeasti ja helposti. Kumihanskojen kanssa niitä on vähän hankalampi ja inhottavampi pestä siinä. Tai etenkin jos käyt niitä jaksimaan välillä kädestä pois ja laittamaan, niin sen tietää mitä se on. Niin mun mielestä niin kuin ihan paljaat puhtaat kädet niin paljon hygienisempi juttu. Eikä tässä nyt sinällään, kun ei tarvii kuitenkaan suoraan käsillä hiplata ja rötvätä tuota hunajaa, niin ei mitään ongelmaa. Nythän se alkaa olla pyörinyt, valmis. Sammutetaan linkoja. Näin. Siellä on nyt tyhjää kakkuja. Hunaja on valunut sinne pohjalle. Sittenhän siinä ei ole muuta kuin ruvetaan nostelemaan näitä kakkuja. Eli näistä on nyt sitten hunajat lähtenyt. Ja ne laitetaan sitten tähän tyhjään laatikkoon. Ei kun linko tyhjäksi ja uutta erää pyörimään. Sitten meillä on tosiaan, no tämä laitettiin tää ilmastointikone tänne, tää on tosi vanha, mutta toimii edelleen hyvin. Siitä mennään torvi pihalle. Oli lähinnä semmonen ajatus silloin, että jos täällä nousee tuo lämpötila, niin saadaan viilennettyä tätä, mutta täällä on kyllä aika mukavan viileä ollut. Ja sitten tuo ilmanvaihto on melkein koko ajan meillä vielä tuo poistopuhallin tuossa. Mut sit me tajuttiin, että tässähän on tässä vehkeessä se kosteuden poistoasento. Elikkä päivittäin aina linkouksen jälkeen kun tää lattia pestään ja paikat pestään, niin sittenhän tänne kertyy kosteutta aika paljon. Sen kun laittaa päälle, niin kyllä muuten tehokkaasti lähtee kosteudet haihtumaan. Elikkä sitä on nyt käytetty lähinnä sitten siinä hommassa. Ja sitten jos tuntuu, että jos nyt sattuu päivän aikana vähän täällä lämpö nousemaan tai kosteus, niin sillä kun vähän aikaa töhättää, niin pysyy aika kivasti homma hallinnassa. Joo, tässä nyt oikeastaan, tässä on pullotettu kahta. Eli tuo vaaleampi on tuommoista monikukkahunajaa ja tumma on tattari, niin siinä huomaa jo aika niinku selkeästi pelkästään väristä tuon eron. Hyvin on toinen vaaleita ja toinen tummaa. Sehän nyt ei sinällään pelkästään tuo väri kerro sitä, eli just Markolle tossa äsken sitä selitin, että eilen oli silleen aika lailla hämmäävä, kun minäkin ensin kävin kuorimaan ja katsoin, että tää on tummaa. Että tämähän onkin tattarihunajaa, mutta ei se sitten ollutkaan, että mistä kukista lie ollut, että se ei kyllä yhtään tuoksunut tattarille ja sitten makutestihän sen kertoo ainakin, kun ottaa lusikan ja maistaa, niin tattarin erottaa kyllä hyvin selvästi sit siitä. Me nyt on tässä oikeastaan muuten ei ole semmosia lajihunajia kerätty, mutta tuota tattari on pyritty ottamaan ihan jonkun verran erikseen, että saataisiin ihan puhasta tattarihunajaa. Lähinnä sen takia, kun se kohtalaisen pienenäkin määränä tuossa seassa, niin se tattari kyllä maistuu. Ja tattari vähän jakkaa mielipiteitä sitten ihmisissä, että kaikki ei tykkää ja toiset on sitten ihan himona. Se on hyvin voimakkaan makuinen, niin se on siinä se varmasti se juttu. Joo. Sitten vielä semmosia ajatuksia ehkä tästä kuorintahommasta. Meillähän on tää vähän tämmöstä nysväämistä. Siinä mielessä, että kuoritaan käsin vielä haarukoiden kanssa ja näin. Isommilla tarhaajilla on ihan kuorimalinjastot, johon kakut heitetään ja kone hoitaa sen kuorimisen ja vielä isommat lingot, mihin ne lyödään ja
homma toimii, mutta tää on tämmöstä pientuottajahommaa. Toistaiseksi nyt vielä on pärjätty tällä. Kyllähän tässä useampi päivä menee nysvätessä. Mitä on meillä nyt kuitenkin pitkälti 2 000 kehää tässä läpikäytävänä. Kyllä siinä kehät käsissä pyörii. No tämän kesän sadosta nyt tässä vaiheessa sitä on kysytty melkein joka videolla, että paljon tulee hunajaa ja näin, niin ei missään nimessä mikään hyvää sato, mutta parempi mitä parina edellisenä vuotena. Meillä oli tosiaan 2-3 hyvää tarhaa, mitkä antoi sitten aika hyvin sitä hunajaa, ja sitten oli muutama semmonen tarha, josta ei tullut paljon mitään. Eli pesäkohtainen keskiarvo ei tule olemaan kummonen, mutta sitten taas niinku kuitenkin sellainen, kun meillä tällä hetkellä joku vähän 2 000 kiloa on nyt lingottu, ja kyllä näistä vielä vähän tulloo sitten lisää, että jotakin nyt suohaan kuitenkin. Oltaas tuolla alalla jossain. Kyllä semmonen ei sitten ollut. Joo, se on varmaan siellä alimmaisena, minä veikkaisin. Katsotaan. Nyt jos minä itse asiassa teen semmosen tempon, että minä kallistan vielä tätä linkoa. Yritän valuttaa mahdollisimman paljon tätä tuohon. Nyt näyttäisi siltä, että tässä ei tee paljon tattaria olla tässä seuraavassa. Laskin väriperusteella mikki hoksaa. Joo, nyt yritän olla tarkkana, mutta tuo kyllä näyttää siltä, että tuo melkein aina nyt tuolle, että ja nyt yritetään sitä muutaman kakun kun kahtoo tuosta laatikosta, jos siinä ei ole tattari, niin siinä ei ole tattari, koska nämä on nyt näitä, mitkä on mehiläispakojen kanssa kerätty, eli kaikista vanhimpia kakkuja, mitkä on ensimmäisenä kerätty hunajaa täyteen, niin niissä ei niin paljon sitä tattaria pitäisi olla. Mutta tuo sinun nytkytystyyli on siinä mielessä parempi, että ne kun kipataan nyt tuonne, niin sulla tulee tämmöisenä niinku muruna tää, ja sen kun levittelee, niin sitä irtoaa paremmin hunaa. Minulla tulee tommosia tiukkoja köntsiä ja sit se hunajakin pysyy siinä paremmin. Kyllä tuo siinä mielessä on fiksumpi tuo. Ja se on tekniikka juttu. Minulla on se, jos minä otan niin pitkillä vidoilla, niin minulla lähtee kyntämään, että sit lähtee vähän liikaakin hunajaa. Niin just, joo. Mutta kai sitä vuosien mittaan oppii erilaisia tekniikoita. Kyllä se näin. No, lähdetään kahvelle. Lähdetään. Nyt on kahvit hörpitty. Me jatketaan vielä tehokkaasti urakointiin. Meillä pikkusen semmonen ajatus, jos tänään saatais vaikka kaikki nuo loput hunajat lingottua. Se olisi kyllä aika siisti juttu, mutta katsotaan miten käy. No niin, viimeisiä viedään. Ihan muutama kehä on tuossa enää jäljellä. Linko pyörii. Kello on 11:30. Kyllä me tämän päivän puolella saadaan tää projekti päätökseen. Sitten on linkoukset linkoiltu. Nyt sitten vielä laitellaan noihin laatikoihin. Nostellaan pois ne täältä ja niihin tullaan nuo tommoset etikkahappoliinat väliin. Vähän siinä sitten torjuvat homehtumista ja tautien aiheuttajia ja tuholaisia ja vähän sitten se etikan kapukka noilta hiiriäkin karkottaa, eivät ole niin herkästi sitten tunkeutumassa noihin laatikoihin ja sellaista. Sittenhän tää olisi niinku homma paketissa. Tattarihunajaa tulee vielä tää viimeinen erä. Aika tummaa, tää on melkein kuin tervaa. Homman nimi on se, että tulee tämmöstä 80% etikkahappoa ja sitä on immeytetty näihin tämmöisiin liinoihin. Laitetaan aina tohon laatikoiden väliin tommoset ja siinä se sitten haihtuu se happo pikkuhiljaa tuonne. Niin, mut joo, tämmönen nyt tää linkousprojekti sitten. Kai tässä nyt tuli pääpiirteittäin kerrottu, näytettyyn kaikki. Oiskaan tuosta voinut höpötellä enemmänkin, mutta joo. Mutta kiitoksia videon katselusta. Pistäkähän peukkuun jos tykkäsitte.
Ja kanavaakin saa laittaa tilaukseen. Palattaanpa seuraavalla videolla. Ei kun morjes.